ollaan aktiivisia, kärsivällisiä, jos näyttää, että jotakin niin kuin, ei tavallaan niin kuin, ehkä jos minä saisin sanoa, niin, tai saa minä, kun minä puhun tässä näin. Ja peli on tehnyt, sillä on joku. Mutta minä olen mukana tässä vaan. Tällä tämän mediatiimi edustajakin. Hei niin, no, että sakoot heti. Pokkuturna. Niin. Ja hyvähän tommosen, kuka ei niin usein kuppi. Satoitu siellä. Tchao. Ihan talvisuperkeli. Talvinen tupermene peli. Aivan jees. Tätä teet syrkkaa. Päivä. Tää mulle on koulutettu näihin hommiin, että huoltaja ei kahvimittaa käydä. Se ei ole pussista mitata, niin voi olla muissa hommissa. Tää on kyllä suhteessa enemmän niin tämmösen puolipussia tohon yhteen pannuun. Ne oli muuten niin musta. Pusiikalla sai kaivella ulos sinne kupin. Mikä, onko vielä joku tumma paahto? On. No on joku lehteri ruotsalainen. Se ruotsalainen paahto. Niin sehän meni sitten eri käytännössä niin tukehduttaa Jussia, kun tässä on pähkinä, niin sehän veti tätä joku tummi, niin mä en edes tukehtu. Murha, samalla niin kuin Venäjällä oli se Litvinen, kun veti Jussi päälle päivittäin, mutta ei onnistu. Tota ei vaan saa niin helposti. Jussi veti kannu tolkun hyvän kahvia. Oho, nyt on puruja tähän vedeksi. Mä ajattelin, kun kuuntelisin omaa podcastia, oli semmoista perseen nuolettaa. Ai, kuuntelitko te voi? Kuuntelin. On kyllä hienoa kuulla, että joku on kuunnellut. Onhan nyt selvinnyt, että teillä ainakin 4 kuuntelijaa on. Se on lämmittää erittäin paljon. En olisi muuten kuunnellut, mutta Kiteen pojat sanoo, että Jussi oli kehunut minua, niin sen takia kuuntelin. Unelma tuntuu ihan unelta, eikä tuoksu hyvältä. Minäpä tulin täältä niin muutama sana ennen kuin huoltaja ajatus. Olkoon taas se niin kuin meille se etuoikeuspohja, että kun on todella monella teistä näkee, että hyvä vire, hyvä suunta, niin ei kannata tämmöisenä päivänä sitä hukata minnekään. Ja sitten on ne 2 mittaria. Onko aktiivinen vai en, niin käännetään aina nappi sille puolelle, että aktiivinen. Onko kärsivällinen vai en, niin käännetään sille tavalla. Niin se suunta pysyy. Jokaisella yksi kohta. Mutta pohja on se kivijalka, on se, että kun menee hyvin, niin annetaan mennä vaan, soitellaan menemään. Ei tarvii ruveta niin kuin kaivamaan siinä kohti, kun vastustaja heiluttaa ehkä sitä venettä. Ei tarvii kaivaa. Itselle se kuokkala, mennä vaan. Isojen poikien Martin. Isojen poikien. Jos on ollut polttolinjan yli, niin voi olla vähän fleksiä
Tuli niin pitkä aika, että se jännittää, että nyt jos ei jännittää. Et tajun. Kuka? Sinä. Minä tajun. Sulla oli niin tyhjä ilme. Mennäänkö me nyt muiden välistä, sit mennään ruutumainoksen eteen? Vai eka mennään? Joo. Vaan siis tossa on kaksi mainosta näin, mikä välistä. Vaan tulet vähän niinku portista sisään. Siis tuolta ne, et on... Käypä kurkkaan tossa tajun. Meillä on koreografia, me mennään joka tuottaa. No niin, kaikki hyvin. Kaikki hyvin. Vieläkö sä kommentin Kempelleen kirjasta? Kova vastustaja. Paljon ollaan pelattu meidän kanssa. Nyt pitää yrittää saada tässä ajettu ansaa, mutta kokeilla. Taistelit sen harhaheiton kanssa. Eikö ollut hyvän näköistä tekemistä? Joo, joo. Ja kamera toisessa kädessä ja niin, sit yritä... Kontenttia ja vaihto. Niin, kontenttia. Ja voi media vielä enempää vaatia. Hyvä äänittää. Tuomari. Kapei kuolema on oika, korvat on juo. Hieno nousu, jätkä. Hieno nousu. Todella hieno nousu. Erittäin hyvä sisäpelin jakso. Kaikkinensa, vaikka pitää tulla perästä, niin kaikkinensa. Aina ei, niin kuin, ei tarvi ottaa itselle sellaista painolastia, että aina ei niin kuin lyöntinä saada. Mutta siellä oli loistava niin kuin sisäpelin jakso tuon takan edelleenkin. Ulkopelissä niin ollaan aktiivisia ja kärsivällisiä. Jos näyttää, että jotakin niin kuin, ei tavallaan, niin kuin, ehkä jos minä saisin sanoa, niin, tai saan minä, kun minä puhun tässä näin. Mutta minä olen mukana tässä vaan. Ja takana on pojat loistavasti. Niin. Pian 96,7% positiivisuutta. Niin joo, se on 7 juoksua tänään pankissa. Näillä mennään. Toitellaan menemään. Kerrassa hieno tulo tuolta. Joo, tuo. Kumpa näytetty. Mä oon ihan s***a. Mä oon ei varmasti. Minä tuli liikkuu. Ihmettelin kovasti jo sekasyöttöjen jokaisen. Hei, toistaista torstaista. Lämmittelen. Sitten Aasiolaatia laajemmin. Ole!
tämä yleisömäärä? 1211. Ja mä kysyn yleisömäärä, en pankkikortissa pinkoa näin. Hyvä määrä. On. Missä siis kiinnostaa Joensuussa? Mä heitä. Heitä vaan. Anna tulla vaan. Kekin vahvuus. Pitää muistaa, tämä kekin vahvuus. Tämä oli budjetoitu niin sanotusti. Laitan nyt pelipäivän päälle sinne, koska tuli kyllä. Ajattelin, että peli kuitenkin loppuu. Ei siitä. Näin on. Ei mulla ole vitsi. Mulla on tilanne komiikkaa. Tällaisessa tilanteessa pitää vakavoitua. Niin huomaa. Elä... Hei. Kato nyt tänne juttuja. Rivin järjestä. Pokaalin luovutuksen. Ja sitten pääsee kapteeni Kettu ensimmäistä kertaa nostamaan poikaa ilmaan. Sitten semmoinen asia, että kukaan ei arvosta on niin kuin voittoa, jos ei itse arvosta. Että ollaan niin kuin perkalle ylpeitä. Ja toistan ne eiliset sanat, että kiitos. Sanoin tuohon ruutuunkin, että oli etuoikeus olla tämä viikonloppu kiinni mukana tässä ryhmässä. Että kiitos. Ja että on todella onnistunut ja vähän luonnettakin sieltä kaksi kertaa takaate. Ja ehkä tästä suunnasta tai luotosta, niin Rasmuksen kanssa on jo... Milloin me viikolla sovittiin, että on pienet juomat ja sitten meille on varattu ruokailu plus juomat niin tuolta Playista. Kyllä. Eli toivon, että mahdollisimman moni sitten pääsee ainakin niin kuin käväsemään, että kannattaa silloin kun voittaa, ei ole muuta koppia, joilla on kultavitaalit, niin pysähtyä hetkeksi. Niin... No niin, hei! Hei!